Salmeen Raikas, Yli, Heinonen, Eiklu, Hau, Ilvessalo, Pääkuopus, Lehto. Siinä tölmättiin hiukan ja Kallelehto joutui siinä vähän mekkaamaan korjaajaksi rekan väliin. Ohfeld edelleen kärjessä Salmeen toinen. Raikas kolmantena. Ajettu minuutti 15. Ykkösen ja kakkosen ero on 80 ja kakkosen ja kolmosen on 80. Eli Ohfeld, Salmeen, Raikas, kolme kärki. 1,5 sekunnin sisällä 3 ensimmäistä. Puoli sekuntia oli äsken ero ja nyt teki ensimmäisen ja toisen välinen ero. Ja sekunnin päässä kakkospaikastaan Toni Raikas kolmantena. Ja Toni Raikan takana on sitten Vesa Yli 80 päässä Tonista. Nyt kolisee tähän ihan näy mitä tapahtuu. Siinä on nyt taisi käydä niin, että onko Toni Raikas noussut toiseksi. Ohfeldilla on nyt ainakin selvä johto. Kyllä vaan, Toni on 3,3 sekunnin päässä, sitten siinä on Vesa Yli noussut kolmanneksi, Valtteri neljänneksi. Ovat aivan peräkanaa siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 autoa nyt. Nyt 3 minuuttia hetken perästä Ohfeld kärjessä. Toni Raikas toinen, Vesa oli kolmas, Henri Salmeen neljäs, Arkoinen viides, Valtteri Eikkonen kuudes, Marko Väänkoukus seitsemäs, Risto Haak kahdeksas, Lassi Ilvessalo yhdeksäs. Siinä liikkuvien järjestys. Ja Ohfeldilla selvä 2,3 sekunnin johto oli äsken. Katsotaan onko se vielä tasan 2 sekuntia. Eli Toni Raikas ottanut 30 kiinni. Ja siinä nyt sitten Vesa Yli on jäänyt hiukan Tonista lisää. Ja siinä on Vesa Yli takana heti Salmeen ja Eiklu nousi nyt sitten viidenneksi. Väänkuopus kuudes, Arto Helmen putosi seitsemänneksi, Risto Hau kahdeksas, Lassi Ilvessalo yhdeksäs. Ykkösen ja kakkosen ero on 1,9 sekuntia ja Vesa Yli on kolmantena ajan sekunnin päässä Toni Raikkaasta. Nyt siinä pyörähti joku, se oli Haak. 4.30 ajettu, 30 sekuntia jäljellä, Ohfeld edelleen kärjessä. Ja Raikkaan Toni näyttää olevan toisena, mutta Vesa Yli kovasti siinä kiristää vauhtia 79 päässä Tonista. Kun aikaa on 10 sekuntia, eli ykkösauto läks kierroksille vielä. Ja nyt pikkuhiljaa tullaan maaliin. Lasse maalissa, Markus maalissa, Toni maalissa, Henri Vesa maalissa, Valtteri, Marko, Arto, kaikki liikkuvat maalissa. Markus Ohfeld voitti. Toni Raikas toinen, Henri Salmeen kolmas, Vesa Yli neljäs, Valtteri Eikkonen viides,
Marko Vähäpuopus 6, Arto Heinonen 7, Lasse Ilves 8, Risto Haukki 9, Kalle Keskelmäinen 10.